Sehän on vaan pääasia, että niin ihmiset pääsee näkemään, että kuinka ennen tehtiin näitä vanhoja hommia. Puu on mettälehmus, mistä otetaan niintä, mistä niin saadaan niin sidonta-ainetta, mitä käyttää kukkakaupat. No nyt niin tässä vedetään niin tämän puupituussuunnassa niin kuori auki kahta puolen. Niin ei saadaan tää kuori ton puun päältä pois. Niin ei mikä viedään sitten järveen likoon. Tää on melko vahva tää kuori. Se ei meinaa puukko tonne puuhun asti mennä. Työ. Kun ei näistä oikein tämmössenä, niin saa köyttä, että tää on vähän liian rajua köyttä, jos näistä rupee niin kuorineen päivineen, niin veteen, että lipoo tuo pintakuori, niin tulee ne kuorut näkyy. Nää pistän nyt nää veteen ja ilmeisesti niin tuolla elokuun alkupuolella, niin niistä on jo tää pintakuori pois, niin silloin nostan ja sen jälkeenhän näistä punotaan köyttä. Ennen että lehmuksesta niin köyttä. Millä ennen niin kuin sota-aikaakin, niin jornin ei, kun oli paperiköyttä, niin nehän ei kestänyt niin kuin puutavaraa mettästä ajettiin kastu, niin se köysihän katkesi. Juuri, että on hyvin sitkeet, se ei tarvi vahva köys olla, kun voidaan autoa vetää niin ihan täydesti. Tarvittiin vähän kovempaa köyttä sitten, kun ajettiin savotoita, niin eihän se paperiköyti kestänyt märällä ilmalla, että sehän katkesi, niin kuormathan olisi hajunnut niin kuin tukkiakin, kun yhä pitkiä matkoja ol ne ajomatkat, kun ne järvien ja jokien varsiin ajettiin, kun ei ollut vielä niin oikeastaan autojakaan paljon, että ne uittamalla vietiin tehtaille ja sahoille. Niin sen takia tarvi aina ajaa niin jokien ja järvien rantaan. Tästäkin ajettiin niin tonne Nerosjärven ja samoin Kuohijärven rantamille tätä punomiittä. Nyt mä näytän kohta, että kuinka sitten jatkuu niin, että tähän tehtiin pitkää köyttä. Nyt tässä on sitten yksi lyhempi niini ollut, niin nythän tarvitaan tähän. Muutohan niin mentäis kahdeli, jos ei tähän saatais lisää, niin tää vaan jää tänne väliin. Niin sitten ja siitä jatketaan ja aina sitten, että ne on niin kuin eri kohdat se jatko, ettei koskaan niin kuin samalla kohtaa jouduta jatkaa sitä, että niin jos ne on yhtä pitkät niin, että niin ne tarvii sitten katkaista, että niin saadaan eri kohdalle se jatko. Tämähän on aika niin kysyttyä tavaraa justiin, noohan sirontaa tehdään, niin kukkavihkoja ja semmosia, niin tässähän käytetään tätä lehmuksen niintä juuri siihenkin tarkoitukseen.
niin kaksi miestä saa tämmöistä vetää, niin juuri niin tämä ei katkee miehen vetämälläkään. Ja tähän tulee jo monta niin tätä vahvuutta, niin se kestää kyllä niin auton vetää. Itenevät varjot ja ilta hämärtää. Eilisen murhe täällä unhoon jää.